Oletko sinäkin kyllästynyt siihen, ettei laamasi pujottele keppien välistä? Onko kiikkulaudalle nouseminen yhtä tuskaa? Lakkaa murehtimasta. Ongelmiisi on ratkaisu. Lama Agility opetusvideo DVD Lama Agility. Jo miljoonat laamanomistajat kautta maailman ovat saaneet avun Lama Agility opetusvideo DVDstä. Lama Agilityn avulla opetat laamasi väistelemään esteitä, nousemaan esineiden päälle ja seuraamaan sinua sinne, minne sitten menetkin. Lama Agility opetusvideon on suunnitellut maailman johtavaksi laamankouluttajaksi kutsuttu Brad Gramson, joka on opettanut laamoja muun muassa suurvaltojen johtajille ja instituutioille jo vuosikymmenten ajan. Olen Brad Gramson, laamakuiskaaja ja ratkaisija. Suunnittelemani Lama Agility opetusvideo DVDn avulla sinäkin voit elää laamasi kanssa täysillä vuoden jokaisena päivänä. Tilaa Lama Agility opetusvideo DVD heti ja jätä laaman koulutushuolet taaksesi. Tulet yllättymään siitä, miten helposti teet laamastasi iloisen ja tottelevaisen seuralaisen harrastusten pariin ja kotitöihin. Luulin aina, että vain ammattilaiset osaavat kouluttaa laamaa näin täydellisesti. Kokeiltuani Lama Agility opetusvideota hämmästyin siitä, kuinka yksinkertaista se olikaan. Tilaa Lama Agility ja saat kaupan päälle yli 20-osaisen laamatuotesarjan, joka sisältää ammattitasoisen laamakamman sekä essun. Ja kun tilaat heti, saat kaupan päälle kiikarit, joilla näet laamasi sielläkin, missä se ei ole. Tämä on suorastaan älyttömän järjetön tarjous. Saunalahden liittymissä sen sijaan on järkeä. Huippuedulliset hinnat ja Elisan kattava 3G-verkko. Siinä se pieni ero. Saunalahti.fi. Säästöä joka minuutti.